mutta eräänä aamuna myyrän huutoihin ei vastattu. Trallalalala, trallalalala, Hiiri, hiiri, juhu, tuletko leikkimään? Atsiu, atsiu. Oi ei, mikä hätänä Hiiri? Oletko sinä sairas? Olen. En muistanut pukea villahousuja viimeksi Purkamäkeen. Atsiu! Olo on niin kauhean kurja. En kyllä jaksa tänään tulla leikkimään kanssasi. Voi, voinko auttaa sinua? Atsiu! No, ojentaisitko nenää, Liina? Saa niistää nenääni. Toki. Ole hyvä. Kiitos. Noin. Kuule, vanhan tammen pöllö. Hän on viisas lääkäri. Kutsunpa hänet katsomaan sinua, niin hän kyllä tietää mikä auttaa. Oho, tällä. Tuletko katsomaan hiirtä, joka on sairastunut? Hänen pitää parantua, jotta voisimme taas leikkiä yhdessä. Totta kai tulen. Myyrä, tulen heti. Hieno. Nousipas istumaan, niin katsotaan. Avaa suuta. Kyllä, hiiri on todella sairas. Nenä on ihan punainen ja kurkku on punainen ja hän on ihan selvästi vilustunut. Voi. Pöllö, tietäisitkö, mikä parantaisi hiiren? Hänet parantaa kukka nimeltä Matrikaaria Kamomilla. Siitä kun keität hänelle teetä, niin hän paranee varmasti. Ahaa, kiitos Pöllö. Pöllö, mistä tuollainen Martti Kukka löytyy? Pöllö. Pöllö on kiireinen, sillä hänellä on paljon muitakin potilaita. Myyrä juoksee kysymään neuvoa metsän muilta eläimiltä. Hei kaveri, puhuu, jänis, puhuu, sammakko, puhuu. Moi! Terve. Kuulkaa, tiedättekö, missä kasvaa kukka nimeltä Matrikaaria Kamomilla? Pöllö sanoi, että se auttaisi hiirtä paranemaan. Jaa, mikähän se sellainen on? En kyllä tiedä. Tiedän kyllä missä porkkanoita kasvaa. Niistä jos kysyisit, niin tietäisin heti sanoa. Nam. Tulipa nälkä pelkästä ajattelusta. Kamilla, mikä ihme, onpa erikoinen nimi. Paljon olen kyllä pomppinut, mutta sellaiseen en ole törmännyt. Ei kai täällä kasva niin kummallisen nimistä kukkaa. Sinun kannattaa etsiä jostakin kauempaa. Matkusta autolla, niin pääset pitkälle. Ahaa. Me voidaan saattaa sinut. Kaverit saattavat Myyrän linja-autoasemalle. Hei! Myyrä matkustaa pitkään linja-autolla. Hän tulee tuulimyllyjen ympäröimälle pellolle, jossa kasvaa paljon kukkia. Oho. Olisikohan tämä kukka Matrikaaria Kamomilla, joka parantaisi hiiren? Älä luulekaan, se on hollantilainen tulppaani. Harmi. Sitten minun on jatkettava matkaa vieläkin kauemmas. Kannattaa mennä meren yli, niin pääset oikein kaukaisiin maihin. Sieltä löytyy jos monenmoista kukkaa. Myyrä on meren rannalla. Se näkee kalan kuivalla maalla. Voi sinua kalaparka, autanpa sinut veteen. Mut, Voi kiitos, kiltti Myyrä. Olet sinä kiltti, kun autoit minut takaisin veteen. Miten voisin korvata tämän sinulle? etsin parantavaa kukkaa, joka nimi on Matrikaaria Kamomilla. Tiedätkö sinä, mistä sellainen löytyisi? Jaa, merenpohjassa kasvaa kyllä monenlaisia kukkia. Haluatko tulla sinne katsomaan? Vedä ilmaa kunnolla keuhkoihin ja sukelletaan. Selvä. Sukeltaminen ei ollut Myyrästä hauskaa, mutta pian se huomasi,
että merenpohjalla kasvoi paljon kummallisia kukkia. Tämä on varmaankin matrikaaria kamomilla. Plup, plup. Kala ja myyrä tulevat rantaan Afrikassa. Kiitos avusta, kala, ja hyvää matkaa. Onneksi tämä harvinainen kukka sentään pelastui. Kukkako? Tuohan on merivuokko. Se on eläin. Vai eläin? Tämähän se vasta kummallinen vuokko onkin. Ei tämä sitten paranna hiiriparkaa. Matrikaaria kamomilla on vaikeampi löytää kuin luulinkaan. Ei auta muu kuin jatkaa etsimistä, mutta onpa täällä kuuma. Missä minä olen ja kuka sinä olet? Vaaleanpunainen lintu. No sinä olet Afrikassa ja minä olen flamingo. Maailman kaunein lintu. Hauska tutustua. Hauska tutustua, olen myyrä. Etsin parantavaa kukkaa kaverilleni. Tiedätkö sinä, miten löytäisin sellaisen? No itse asiassa olen juuri matkalla viidakkoon. Siellä on paljon kukkia. Pääset kyydissäni sinne katsomaan, jos haluat. Hienoa kyyti. Flamingon selässä myyrä ottaa päiväunet ja pääsee viidakkoon. Siellä se poimii kukkia. Hop. Kyllä näistä kukista on varmaan jokin. Matrikaaria kamomilla. Ei myyräseni. Nuo ovat aarniometsän salaperäisiä kukkia kaikki. Toinen toistaan paremman tuoksuisia, mutta matrikkamonni niistä ei ole kyllä yksikään. Oi ei. Mitä minä nyt keksin? Tarvitsen oikean kukan, joka parantaisi hiiren. Hei, oletko käynyt Australiassa? Siellä on kuulemma monenlaisia kukkia. Enpä ole. Miten pääsen sinne? No, vaikka kokka voi viedä sinne. Sehän tuossa liitelee edestakaan, niin ahoi kokka! Otatko myyrän kyytiin? Myyrä, pidä lujasti kiinni sen jaloista. Hyvää matkaa! Hikitävä kotka ottaa myyrän matkakaverikseen. Kotkan kyydissä myyrä pääsee korkealle yläilmoihin. Matka vie Australiaan asti. Siellä kasvaa mielin määrin erilaisia kukkia. Hei. Ja täältä minä varmasti löydän kukan, jonka nimi on matrikaaria kamomilla. Äiti pupu sanoi, ettei täällä kasva sen nimistä kukka. Äiti kyllä tietää. Voi surku! Mihin minä nyt menen etsimään kukkaa, joka parantaisi parhaan kaverini hiiren? No äiti puppu sanoi, että Pohjois-Navalla on kukkia, jota muualla ei ole. Hän kyllä tietää. Minun kannattaa matkustaa Pohjois-Navalle tuolla laivalla. Sillä pääsee parhaiten matkaan. Se on juuri lähdöstä. Aha, kiitos. Myyrä matkustaa laivalla Pohjois-Navalle. Siellä on tosi kylmä. Onpa vilu. Kasvaako täällä kylmässä mukaan kukkia? Kyllä vain. Sellaisia kukkia, että muualta löydäkään. Täällä on nimittäin jääkukkia. Jääkukkia. Eihän sellainen paranna hiirtä. Viluttaa vain enemmän. Ota tästä kaurahuivi, että et vilustu itsekin. Ehkä sinun kannattaa lähteä takaisin lämpimiin maihin. Autan sinut jäälautalle, jotta pääset sinne. Kiitos. Heippa. Heippa. Myyräparka saa kaulahuivin lämmikkeeksi ja jääkarhu työntää hänet lähtevään jäälauttaan. Pohjoisnavalta kaikki suunnat vievät etelään. Matka jatkuu Amerikkaan. Myyrä rantautuu kasvitieteelliseen puutarhaan, jossa kasvaa paljon kukkia ja muita kasveja. No nytpä taas tarkemmin. Onneksi jäälautta riitti tänne asti. No, johan on iso puutarha ja niin paljon kukkia. Kyllä täältä varmaan löydän etsijäni. Hei, minä olen tämän puutarhan opas.
Niin kuin näet, täällä kasvaa kaikenmoisia kasveja ja puita. Tarvitsetko kenties apuani? Kuule, etsin kukkaa. Harvinaista kukkaa, joka nimi on Matrikaria camomilla. Onko hän täällä sellaista? Jaa, odotas kun mietin. Eipä nyt tule mieleen. Katson tietokoneelta. Jaa, ei täällä ole sen nimistä kukkaa. Ehkä sinun on parasta lähteä takaisin Eurooppaan etsimään. Minä saatan sinut lentokentälle. Lentokoneella Myyrä matkaa monta tuntia. Lopulta ikkunasta näkyy tuttu maisema. Myyrä hyppää sateenvarjon avulla kotiniitylle. Se laskeutuu lähelle pöllön puuta. Temps. Mitä sinä täällä metelöit? Mitä sinä Myyrä taas temppuilet täällä? No, olen etsinyt sitä harvinaista kukkaa, josta sinä puhuit. Sitä Matrikaria camomilla, jotta hiili paranisi. Ilmastako sinä sitä etsit? No ei en. Ihan kaikkialta. Koko maailmasta, mutta sitä ei löydy. Olen niin surullinen. Mutta Myyräseni, tuollahan sitä kasvaa ihan kotipuun juurella. Tuoko? Sehän on tavallinen saunakukka.